Hei ja välkomna till Talent Maximus. Hei ja tervetuloa takaisin Talent Maximuksen pariin. On uusi päivä täällä Pariisilla ja osallistujat odottavat innollaan vuoronsa. Den ny dag här i Pargas och deltagarna väntar förväntansfullt på sin stund. Och nu ska vi gå träffa den första deltagaren. No moi, kuka sinä olet? Yo, Juicy Scenes, a house! Give me a beat! Moi, nimeni on Céline de la Pré, 18-vuotias tanssija Skrebelista. Tanssi on aina ollut osa elämäni ja olen siinä paras. Tanssin aina joka askeleen oikein ja enkä koskaan epäonnistu. Aloitin tanssijuurani hienossa Palais Garnier Balletticoulussa Ranskassa. Ja olen esimerkiksi esiintynyt Pierre de la Côten Paquitassa. Ja sinne eivät kaikki pääse. Viisi vuotta sitten muutin Pariisille ja sain siellä uusia ystäviä, jotka avasivat ovia uuteen maailmaan, nimeltään hip-hop-maailman. Olen nyt kehittänyt uuden tanssilajin nimeltään Poikalet. Se tulee mullistamaan maailmaa. No niin, katsotaan mitä. Valmistautukaa näkemään jotain aivan uskomatonta. Juicy C tulee voittamaan Talent Maximuksen.